Lätkässä fysioterapiaa. Medirex. Hermeksen matkassa mukana. Medirex huolehtii pelaajien testauksesta ja kuntoutuksesta. Medirex. Jokerit, mestismatsi tänään päättyy lukemin 3-6 vierasjoukkueen jokereiden voittoon. Otetaan ensimmäisenä valmentajan haastattelussa vierasjoukkueen valmentaja Tero Määtän mielipide. Varsinkin tuo 3. aika tylyä vieraspelaamista. Hieno peli teiltä. No, tänään oli niinku teemana ja tavoitteena semmoinen tyly vierasvoitto, ja kyllä me aika lailla semmoinen saatiinkin, että Hermes on pistänyt meidät koville tällä kaudella joka pelissä, ja oliko pisteet ennen tätä peliä, niin 2-7, että haluttiin sitä vähän kaventaa tässä runkosarjan viimeisessä koitoksessa niitä vastaan. Kyllä eka erä, me oli muutama semmoinen vähän pidempi pyöritys, mutta eka kymppi oli kyllä, me oltiin, en tiedä mitä siinä oli, niin kuin, että oltiin niin sukkasilla ja hävittiin kyllä jokainen kamppailu. Kyllä me tiedettiin, että Hermes sieltä tulee tolla tyylillä, ja sitten mun mielestä tarkkaan niitä minuutteja siinä muista, mutta se toinen puolisko, että me hyökättiin hyvin ekassa erässä se jälkimmäinen puolisko, mutta se oli vähän heikko, ja toka erä oli se ihan tylyä pelaamista, että kyllä me koko ajan koville jouduttiin, niin kuin tommosen pitkä Hermes käänti ja keskialueella meidän puolustaminen joutui tosi koville, ja sitten suorat hyökkäykset vähän huonosti puolustettiin ne tasavoimaiset, että sieltä tuli niitä irtopaloja kyllä Hermekselle, ja mun mielestä 3. erä sitten aika tylyä pelaamista, että harmittaa, että vähän köpönen maali kyllä päästettiin siihen, mutta onneksi saatiin sitten tehtyä tuohon loppuun, mutta hyvällä saatiin onnistuminen, en edes muista milloin viimeksi saatu, ja se oli hienoa, mutta vähän repallinen saa kokoonpanoa ja uusia äijä kokoonpanoa siinä mielessä. Mä oon todella tyytyväinen ja ylpeä jokaisesta. Täytti paikkansa uudet äijät. Tuossa hyppäsi vielä viime hetkellä yksi, kun tuli kuumeeseen toi yksi hyökkääjä, niin nopealla varoituksella hyppäsi kehiin. Ylpeä joukkueesta. Tosiaan mainitsit tuon YV-maalin. 2 YV-maalia tänään, se Tenhovuori ja sitten toinen tyhjiin vielä. Se ei ole ehkä niin perinteinen kuvio. Mitä sanoisit, mitä opitte tuosta viime lauantain ottelusta ja mitä toitte niin kuin tähän uutta siitä matsista? No, ensimmäisen erän alun perusteella ei opittu yhtään mitään, mutta kyllä me nyt aika varmaan salaisuus, että käytiin Hermeksen molempien, tai siis Hermes on todella vahva molempien maalien edustalla, että sinne piti tänään vähän paremmin päästä murtautua ja äijää saada ja sieltä paikkoja ja sitten omissa piti, ja loppujen lopuksi puolustettiinkin sitten ihan tylysti sitä oman maalin edustaa, että kyllä Hermeksen vahvuudet on selkeästi suora hyökkäyksen ja sitten noin maalien edustit. Se me opittiin viime viikonloppuna. Huomenna sitten Hokki vastassa, varmaan ihan hyvä fiilis lähtee tästä Kajaania kohden. Joo, nukutaan niin kuin samalla kuin viimekin yötä on Kokkolassa, ja Kokkola on kohdellut meitä hyvin. Että aamulla lähdetään sitten painaa Kajaania kohden, ja hyvällä fiilikseen totta kai. Voittaminen on aina keskimääräistä kivempaa kuin häviäminen. Otetaan siitä vierestä sitten kotijoukkueen valmentaja Tuukka Poikonen. Näin se sitten meni. Yksi kotivoitto kummallekin, yksi vierasvoitto kummallekin. Ja tällä hetkellä sijoitukset on jopa niin, että pudotuspeleissä mahdollisesti kohdataan. Aika mukavia otteluita, mielenkiintoisia matseja Jokereiden ja Hermeksen välillä. Miten sä näet tämän illan matsin? No joo, Jokereita vastaan on hieno pelata, kun siellä on paljon hyviä pelaajia, hyvin valmennettu joukkue. Se on niin kuin, tänäänkin oli hyvä peli, tiukka peli. Voinut kääntyä toisenkin päin, mutta Jokerit oli tänään kyllä sen napsun verran parempi, kuin että ne ansaitsee voitoa, ja Kolppanen pitää just hienosti maalissa. Että meillä oli siinä omat aikamme, mutta tietysti välillä, ainakin siinä ekan erän lopussa ja tokassa edessä oli jokunen hetki, että ei ihan saatu niitä hyökkäyksiä, Jokereiden hyökkäyksiä poikki, että vähän oltaisiin kaivattu stoppeja sinne, että se sitten vaikutti ihan maalinkin muodossa sitten loppuviimein siihen ylivoimamaaliin. Että jouduttiin ennenkaan puolustamaan pitkään ja sitten rikkoon ja sitten siitä maali, mutta kun sanoin, niin kyllä mä oon sillä lailla tyytyväinen kuitenkin, miten me pelattiin, että vähän tehokkuudessa hävittiin, että paikkoja pystyttiin kuitenkin luomaan ja sillä lailla, että oltaisiin voitu ehkä joku pistekin saada, mutta Jokerit oli kyllä varsinkin tuossa 3. erässä niin todella jämäkkä siinä omassa tekemisessään, eikä antanut sitten kyllä siinä enää oikein mitään lopussa, vaikka nyt yksi maali tehtiinkin, mutta paikat oli aika minimissä. Melkoinen kulminaatiopiste tuossa ottelussa, johditte 2-1, takalla tyhjä maali sivuverkkoon, ei mennyt kauan aikaa, Jokerit tasoittaa ja sen jälkeen vielä 3-2 johtoon. Nämä on aika pienistä kiinni nämä pelit. No ne on pienistä kiinni, mutta se on lätkää ja joskus ne menee, joskus ei, ja tänään se ei mennyt. Ja
kunhan sitä jossitella sillä tavalla, että kun sanoin, niin Jokerit oli napsun verran tehokkaampi. Me ei ihan pystytty ja pakko niin sanoa, että en tiedä mitä vastustajan valmentajan mieltä, mutta kyllä ainakin vanha Ratsu Kolppanen pelasi hyvän pelin maalissa ja otti elettömästi kyllä kiinni muutama meidän huippupaikan, että se oli varmasti iso osa, niin kuin aina jääkiekkopelissä se maalivahtipeli on isossa osassa, ja sitten kun Jokerit kuitenkin on tosi puisteluvoimainen ja vahva neljän kentän joukkue, niin, niin sieltä ei ihan hirveästi tuu kuitenkaan sitä, joutuu kaiken eteen tekemään tosi paljon töitä, ja sitten kun siellä maalivahti pelaa vielä hyvin, niin kyllä se aika vaikea joukkue on voitettava ihan tästä, kun mennään loppuun asti, niin kyllä joka päivä pitää Jokereita vastaan kyllä tehdä työnsä niin kuin erittäin hyviä, sekä ne ei välttämättä aina riitä. Tuossa lopussa vähän vaihtelitte kenttiä, niin kyse oli varmaan ihan herätyksestä, ei varmaan mitään lisäloukkaantumisia tullut. Ei siinä, eikä nyt puhuta herätyksestäkään, vaan ihan vaan kokeiltiin tai palattiin vähän vanhaan, että Intruppi ei esimerkiksi pelannut tuossa Laaksoa ja Rautiaisen kanssa, niin sitten ne tekikin maalin, että sillain niin vähän palattiin vanhaan ja tuossa ehkä nyt ensi viikolla sitten saadaan vielä noita jätkiä lisää takaisin, niin kuitenkin Sisu Yliniemi on meille iso pelaaja ollut koko kauden, ja Sisu varmaan ensi viikolla saadaan siihen keskikaistalle taas vähän lisää vauhtia ja osaamista sinne hyökkäys päätyy, vaikka kyllä tuossa hienosti on joka jätkä vetänyt kyllä tässä viime viikot, vaikka vähän repaleisella ollaan menty, ja Sederbergkin pelasi tänään hienon pelin pakissa, vaikka on tuossa seiskapakin roolissa kyllä ollut ihan sarjan eliittiä varmaan, kun pelaa huippupelejä aina kun on seiskapakkina, mutta tänään pelasi kuudessa ja pelasi kelpo peli. Että siinä mielessä voi olla kuitenkin tyytyväinen tuohon isoon kuvaan, vaikka tappio tulikin, että niin kuin sanoin, niin pienestä kiinni ja ansaittu voitto kyllä varmasti Jokereille. Kiitoksia teille valmentajille, onnittelut Jokereille voitosta ja tsemppiä huomiseen, ja Hermekselle myös tsemppiä tuleviin peleihin. Kiitos.